Olen pukeutunut täällä nyt pasturiksi. Olen käynyt joka ikisessä Desukonissa noin. Sitten, en ole ensimmäiseen ehtinyt, mutta sitä eteenpäin olen käynyt kaikissa. Yleinen ilmapiiri. Tietysti vähän pias kyllä noin iltapileisiin, mutta kyllä täällä tapertaa menemään ja pääsee ostamaan kaikki tarvittavia vadintuotteita, tai ei nyt normaalisti oikein jaksa netistä lähteä kahlaamaan. Toivottavasti löytää lisää porukkaa täältä näin. Ja tää on niinku paras paikka noin saada lisää noin kaveriporukkaa sitten. Karakteriin kuuluu, että ootko nähnyt Yellow Signia? Thank you.